Sitran toteuttamassa digijälkiselvityksessä seurattiin yksilödatan kulkua digitaalisissa palveluissa sekä datatalouden toimintaympäristöä 6 testihenkilön avulla. Kansanedustaja Tarja Filatov oli yksi koehenkilöistämme. Haastattelimme Tarjaa ennen selvityksen käynnistymistä lokakuussa 2019. Mä oikeastaan innostuin sen takia, että ei sitä tule ajatelleeksi arjessa, että minne kaikkeen tietonsa laittaa ja minne ne leviää. Niin mä ajattelin, että siitä on mulle itselle hyötyä, että mä ehkä osaan olla vähän valveutuneempi jatkossa. Ja sitten toinen syy on mun mielestä se, että musta on äärimmäisen tärkeä tutkimus sen takia, että Suomessakin luotetaan hyvin pitkälle siihen, että meillä esimerkiksi julkisia vaikkapa terveyspalveluja, työvoimapalveluja, monia sellaisia, jotka niin kuin nauttii todella voimakasta yksityisyyden suojaa ja tietosuojaa, niin niitä ajatellaan digitalisoitavan. Ja mitä kaikkea siinä maailmassa tapahtuu, niin musta on tärkeää löytää luottamusta. No, mä oikeastaan hirveän avoimin mielin. Mä en edes tiedä, mikä täällä maailmassa on mahdollista. Et sen tiedän, että paljon tapahtuu ja kaikkea ei tule ajatelleeksi, mutta ehkä se suurin odotus on se, että näkee itse, että mihin kaikkeen niin kuin mistäkin tiedoista luvan antaa ja ehkä sitten vähän sitä, että miten laajalle ne leviää. Mä luulen, että se jakautuu todella niin kuin rankasti. Et jos ajatellaan, että meillä tutkimusten mukaan on niin kuin 1 miljoona ihmistä, jotka on varustettu vajain digitaidoin ihan niin kuin siihen palvelun käyttämiseen nähden, niin saatikka sitten, että tietäisi, että mitä siellä taustalla ja erilaisissa lonkeroissa ja verkostoissa tapahtuu, niin mä luulen, että ei meistä hyvin harva tietää. Sitten on olemassa taas se semmoinen huippujoukko, joka käyttää kaikkia ja joka tietää ne asiat ja osaa varautua, mutta mä pahoin pelkään, että se on hyvin pieni joukko. Digijälkiselvityksen tärkeimpiä havaintoja oli, että yksilöllä ei ole realistista mahdollisuutta ymmärtää datatalouden nykyistä järjestelmää. EU:n tietosuoja-asetuksen toimivuus on monimutkaisen verkoston takia riittämätön. Haastattelimme Tarjaa uudestaan tammikuussa 2020, kun hänen kanssaan oli käyty läpi selvityksen tuloksia. No kyllä musta yllättävää oli se, että miten valtavan pitkälle se tieto leviää ja miten niin kuin monen välikäden kautta, että oikeastaan juuri se, että jos sä voit siltä ensisijaiselta estää tiettyjä asioita, niin sitten mitä sieltä lähtee leviämään. Ja sitten kyllä mun täytyy tunnustaa, että en mä ollut tajunnut sitä, että olen tiennyt sen, että esimerkiksi mainoksia tulee kohdennetusti, mutta en ole tiennyt sitä, että millainen niin kuin huutokauppabotti siellä on, jota kautta ne sitten tulee ja miten niin kuin kohdennettua se on jopa lehdissä. Et kun jos ajattelee, että somessa voi niin kuin aina kysyä, että miksi näen tämän mainoksen, mutta sitten jos se tulee niin kuin vaikka kansainvälisen median sivulla, niin silloinhan ei ole mitään mahdollisuuksia tietää, että millä perusteella se tulee ja miten se menee. No, mä luulen, että moni ei ajattele, että mitä kaikkea tapahtuu, mutta itse tietysti kun toimii politiikassa ja on käyty nyt tätä keskustelua tavallaan tämmöisestä pimeiden niin kuin segmentointien mainonnasta ja muusta, mitä vaaleissa on käynyt. Ja itse asiassa Euroopan neuvostossa on parhaillaan raportti käsittelyssä, jossa tehdään suosituksia siitä, että millä lailla niin kuin demokratiaa voitaisiin suojata sillä, että rupeaa tulemaan tämmöisiä kuplia, jossa tulee sitten joko totuuteen perustuvaa tai sitten hyvin valheellistakin mainontaa. Niin siinä mielessä musta jokaisen pitäisi olla hereillä siitä, että mitä tapahtuu ja kun joku tieto sulle tulee, niin miksi se tulee. Että kyllä tässä paljon sellaista on, jota niin kuin jokaisen yksilönä pitäisi ymmärtää enemmän ja sitten meidän yhteiskuntana pitäisi myös miettiä, että miten me saadaan avoimemmaksi ja näkyvämmäksi se, miten tieto kulkee ja mihin sitä käytetään, koska ei sitä ymmärrystä ole. No muutti se sillä tavalla, että kyllä mä aikaisemminkin olin niin kuin yrittänyt vähän estellä kaiken näköistä ja tietysti jotkut somet on julkisia kaikille, koska se on niin kuin osa tähän työhön liittyvää, mutta kyllä mä sen jälkeen tarkemmin rupesin niin kuin aina katsoa ne, että mitä kaikkia evästeitä siellä käytetään ja yritin estää kaiken mahdollisen ja sitten esimerkiksi yrittänyt pitää enemmän pois päältä sitä, että lokaatiotiedot näkyy, että missä on, että
ennen kun kävi jossain Google Mapsilla ja katsoi jotain reittiä, niin sinne ne unohtu. Mutta nyt yrittää poistaa niistä, koska se on musta ehkä yksi sellainen niin kuin kaikkein pelottavin, että jos ne tiedot, missä ihminen liikkuu säännöllisesti ja milloin on niin kuin tavallaan väärissä käsissä, niin se on musta yksi sellainen niin kuin vaaran paikka.